Mitäs te noista hevosista? Ostakaa hyvä kello. Eihän me köyhät rommaanit yleensä mitään ostele. Mitä meillä ei ole, niin se me löydetään. Niin. Ostakaa te. Se on semmonen kello, ettei tarvitse kukkokailussa kulkea. Mitähän se tukkijulli kello? Työ alkaa, kun lumi sulaa. Ja loppuu, kun järvet jäätyy. Ja nukkumaan pitää mennä, kun yö tulee. Syömään, kun nälkä tulee. Ja ne leuat liikkuu, kun sun suu aukeaa. Hei, konduktori, ostakaa te kello. Tehän olette se tätä tarpeessa. Tarpeenhan tuu liennö. Lyöpikö se? Rannekello. Lyö! Niin. Semmoisen lyövän rannekello ostasin. Eihän se nyt sentään, mutta kiviä siinä on kuin 16. Ja saunan kiuvas kivi 7. Soitahan jotain, niin matkatiko on lupsakampo.